Me ollaan täällä Agility maajoukkue karsinnoista Vantaan Ojangossa. Täällä meidän lajin terävin kärki kilpailee paikoista maajoukkueesta. Nämä koirakot, jotka näissä kisoissa kilpailee, on tehnyt jo vuosia töitä päästäkseen tälle tasolle. Ja heillä suurimmalla osalla on ponnahduslautana toiminut ja edelleen harrastuksen mahdollistaa joku meidän yli 240 Agility-seurasta, jotka kuuluu Agility-liittoon. Seurat on tietysti lajille elintärkeitä ja mahdollistaa matalan kynnyksen harrastamisen ihan ympäri Suomen. Agility on tietysti tosi hauska laji, se on myös aika helposti lähestyttävä ja tasa-arvoinen. Meillä kaikki ohjaajat kilpailee samassa sarjassa, esimerkiksi iästä tai sukupuolesta riippumatta. Koirakon taso ja koiran säkäkorkeus on ne, jotka määrittää jokaisen kilpailuluokan. Jokainen ihan omalla tyylillään tähtää siihen, että koira etenee mahdollisimman nopeasti ja virheettömästi kisaradan läpi. Tässä lajissa koirat on niitä meidän tähtiä ja pääesiintyjiä.